suorastaan massiivisen paljon tervetuloa Valmerin ja FIFA 14 Ultimate-tiimin pariin Next Genillä, eli PS4:llä. Aivan mahtavaa. Pitkästä aikaa päästään pelaamaan taas videolla FIFAa. Monet on ihmetellytkin varmaan siellä kommenteissa. On ollut vähän sen suuntaista kommenttia, että voisin mä nyt please pelata vaikka sit sitä PS3 FIFAa, mutta siinä oli ihan pointti, minkä takia mä vähän niin kuin lopetin sen PS3 FIFAn pelaamisen. Tai ainakin alunperin siinä oli sellainen pointti, että mä ehtisin tottua vähän tähän, koska ne on niin erilaisia kuitenkin sillä lailla, että mä menin ihan sekaisin, kun mä jouduin silloin yhdessä vaiheessa, kun mä sain tän PS4, ja sit kun mä pelasin tein videota PS3:lla, niin tuntui, että meni tuntumaan ihan kummastakin sekaisin, mutta loppupeleistä kävi silleen, että mä oon niin paljon pelannut muita pelejä oikeastaan nyt, että ei toi plan ihan sillä lailla toiminut niin kuin olisin kuvitellut. Mutta mitäs hitto, mitä 0 pointsia nelostivarissa, mulla oli pelejä pelattuna. No, pitää katsoa nyt tossa videolla mitä tossa tapahtuu, mutta mä oon pelannut nelostivaripelejä ja ne on mennyt kyllä aika huonosti sinänsä, että oli aika ketlaki nyt, jos päästiin nollille, mutta en tiedä. Mennään katsomaan, miten käy. Pikkasen on renderöintiasetuksista jossain muussa tässä vielä tekemistä, koska tää on aika tummaa, mä en tiedä saanko mä tästä niin kirkasta teille, mitä tää pitäisi olla. Sitten tässä on jotain semmoista ihmeellistä, mä en tiedä onko se ghostingia vai mitä se on tuossa lopullisessa renderöidyssä videossa. Se ei näytä ihan niin puhtaalta, mitä se näyttää mun TV-ruudussa. Totta kai sitä nyt oli ehkä vähän PS3:llakin, mutta mä en tiedä, onko tää, musta näytti jotenkin, että sitä oli vähän enemmän noissa testivideoissa, mitä tein. Tää squadi, tää Espanja squadi, niin täytyy sanoa, itse en ehkä niin paljon oo tästä tykännyt. Varmaan pitäis hehkutella ja pitäis sanoa, että on aivan mahtava squadi ja oon tykännyt tosi paljon, mutta mä en oikeestaan tähän oo päässyt kiinni. Mä en tiedä, onko se enemmän vielä tätä PS4 FIFAan totuttelua, joka on toki vielekäänpä, koska se on tuntuu erilaiselta, se tuntuu sinänsä paremmalta, mutta se on ajoittain myös haastavampaa ainakin mulle. Tosiaan en tiedä sitten, että johtuuko siitä vai mistä johtuu. Mutta jos tää nyt ei lähde kulkemaan, jos lähdetään putoamaan divareista, niin sit mä kyllä myyntän porukan. Diego Costa muuten tosiaan uutena sitten viime videon ainakin mukana. Mikäs kaveri tää on? No, otetaan me vaikka Veikitti, niin ei mene millään lailla sekaisin sitten. Häh? Mitäs? Tuutse? Noni. Fenerbahce FC. 82 reitti kemistri 100. Ja sieltä Serie A-tiimiä Iparpo Palotelli. Ai, tää. Ja laidolla ja Saravi Cuadrado. Tää tulee olemaan niin laitoja hyväksi käyttää ja sitten pelaa tuonne keskelle, siellä on Vidalilla ja Pogballa hirveet kanunat. Aivan loistavasti rakennettu tiimi. Ei ole varmaan kiva pelata vastaan, varsinkaan kun mulla pikkasen ehkä puuttuu peissiä tästä kuodesta, mutta katsotaan. Huomataan. Ai, suoraan Iparpolle heti, Huofran väliin. Huofran nostaa sinne Jesus Navas. Keskelle huomataan. Heti pystyy Javi Martínez nousee sinne. Pikkupallo Navasille. Sinisilmäinen Jeesus keskittää, mutta ei. Ei onnistu. Barbo. Huomataan. Sitten sinne Navasille Navas paitsi jo. Kielini. Nosto. Abate on nopea. Nyt on Jose Enrique myöhässä. Jose Enrique on piru vielä myöhässä. Sieltä tullaan, Abate tulee, ai kun tulee Abate, mutta päästään väliin. Kulmaks menee. Mata siellä jotain viittoilee, mutta ei siinä paljon mitään muuta viittoilta, vaan kuin ehkä sori. Ai. Guerrero kulmalipulla nyt pääsee puskemaan ja loistava torju takaisin. Yes. Ai, Javi Martínez menettää Balotelli. Palotelli pelaa, ai Vidal aukoo maali, kyllä nyt on ansaittu maali, ai. Ei voi pitää nyt. On ollut kyllä heikko alku.
käytännössä mitään ei ylöspäin ole tapahtunut. Ja siitä pallotelli pistää pienen pallon siihen Vidalille. Vidal pommittaa sinne takanurkkaan, ei voi kasias yhtään mitään. Jääkö Kosta pelaa nyt huikeeta peliä tällä hetkellä. Pelaa siihen kohti David Villa, mutta David Villa, pääseekö David Villa? Herra, josta David Villa ampuu, ei! Jeesus nämä no, syö ei onnistu, sinisilmäinen Jeesuskaan sieltä. Palotelli, pallo keskiympyrä, nyt on Iparbo menossa syöttölinja kiinni, ei pääse mistä kiinni, ai. Iparbo kääntyy yleen, Iparbo pääsee vetämään lopulta, ei pääsekään, Sitten Diego Costa yrittää, mutta ei saa sohastua maaliin, sitä ohi menee. Siitä yritetään, mutta ei osu. Ei osu Diego poika nyt. Javi Martinez. Diego Costa nyt jäätyy peli, nyt on lagia. Mata laukoo, mutta eikä. Nyt ei. Herra jesta sentää. Kyllä mä nyt haluaisin tehdä maali mun ensimmäisessä pelissä PS4:lle teille rekordatus pelissä. Ihan sama miten se nyt tulee, mutta maali se on tehtävä tästä, mä sanon teille. Javi Martinez ja yli menee. Ei tule vielä ainakaan. Avi siellä kattelee taivaita, että miksei mene, mutta ei se auta, kun ei mene, niin ei mene. Nyt taitaa olla Pogba maalin teossa. Vetää, kasikas torjuu, minne pomppii? Pomppii matalle, mata ei saa omille. Ei saa mata omille nyt. Mantaran, mata, huomata! Eikö, pilkku, Costa ja päin. Huono asento oli Diego Costalla. Ai, eikö se muka mata kaataminen ollut pilkku? Pikkasen jää liikaa sitä miettimään siinä. Ei vaan nyt pikkasen tehottomuus vaivaa nyt. Sergi Busquets. Ui! Mitä tekee Sergi Busquets? Pelasi nyt Diego Costalle ja tämä mies, joka näyttää ikäistään varmaan 10 vuotta vanhemmalta, pistää pallon häkkiin. Ui, siitä pikkusen, että puolustuslinja sekoilee ja sinne pistää Diego Costa. Costa, ja pikkupallo, Jose Enrique, anna palaa, keskitä mies, Jose keskittää, siellä on Diego mies, joka on maalintekijä parhaasta päästä, kuulkaa, ja nyt siellä Diego Costa opettaa Sergiolle ja kumppaneille, miten pusketaan. Sieltä pistää Jose Enrique, pistää keskityksen ja syöksy puskulla, tiikeri puskulla. Tulee sieltä Diego Costa. Sori, mä huudan nyt kyllä. Mä oon vaan niin hype tästä PS4 pelaamisesta, että tästä vähän innostuu nyt yli äyräinenkin jopa. Näin se päättyy. Diego Costa aivan loppuhetkillä puskee pallon maaliin. Mitäs tästä näin kävi? Meikäläinen oli alun aivan sillassa. Ja nyt otettiin voitto. Kiitos Diego Costa, herra jeesus, mikä jätkä. Jaha, minkälaista tiimiä Mr. Pro Foki. On mielenkiintoinen nimi. 7FC Zone, onko se niinku niin? 82 reitti, chemistry 100. Oi, siellä on sellainen prassitiimi nyt. Tossa on niin paljon nopeutta ja tossa on Hernanesin läpisyöttötaito, toi on pelottava skuadi. Ja viiden alakertaa on aina vaikea murtaa, vielä Siriin kuin maalissakin. Jos mä tästä otan pisteitä himaan, niin sitten en tiedä mikä mä oon joku kalifi varmaan tästä. Mataa. Diego Costa, nyt on Via irti. Via irti, anna mennä David Via! Ei anna mennä takakulmaan. Miksei David? Voi. Mites, mikäs toi nyt oli? Voi, nyt on ilmanen maali. Ai, se lähti siitä. Jonkun taktisen muutoksen se muuten teki tossa, koska se pisti pausin sen mun paikan jälkeen. En vielä tiedä mikä se oli, mutta enkä tiedä vaikuttiko se tohon, mutta siinä Costa kyllä. Costa hävii sen pallon liian helposti, vaikka sieltä tulee vauhdilla takaa totta kai, mutta
Olis pitänyt olla vähän vahvempi dia kuin sinä. Huono vapari meikäläiseltä nyt. Kaveri pääsee läpi ja nyt taitaa olla maali. Kyllä, hieno chippi maali oli. Ai. Siinä, en mä tiedä, mä yritin pelata matalle siihen keskiympyrään, mutta jotenkin mä laitoin sen vapaapotku nyt ihan päin sitä itseään. Ja sieltä kaveri pistää hieno läpisyötön ja kylmän viileet chippi, ei voi muut sanoa. Kylmän viileet. Hienosti tulee nyt William laukoo ja loistava kasetti torjunta. Huhu. Marcelon kulma suoraan lähtee ja kyllä nyt tulee kylmä kyyti. Nyt tulee kylmä kyyti, Marcelon kulma ja Dante on heti valmiina, meikäläinen, en tiedä mitä mä... En mä kerran, tottakai mä näin, että se lähtee se kulma, mutta ei vaan saanut miehiä sinne eteen ja Dante on loistavassa liikkeessä jo. Kyllä nyt tulee aika ansaitusti, kyllä nyt tulee selkään. Tai näyttää ainakin tässä kohtaa siltä, että tulee selkään. Totta kai mitä tahansa voi tapahtua, mutta kun mulla ei ollut oikeastaan onnistuneita hyökkäyksiä juurikaan. Ja sitten kun tulee vielä rikettäkin siellä, kun yritetään päästä, ei kun paitsi on, joo. Nyt on Javi Garcialla paikka! Javi Garcia tuo lohtua! En kerke, mä olin niin keskittynyt tuon liikkeen luomiseen tossa, että mä jäin vähän kommentointikin tilanteesta, mutta nyt mä ajattelin, että nyt syötellään läpi tuolta. Mata kääntyy. Vähän onnellakin ottaa Javi Garcia pallon mukaan ja pallo alanurkkaan. Voi kun se Vian vastaava tilanne olisi onnistunut siinä ekalla puoliskolla, niin en tiedä olisiko ollut erinäköinen peli, mutta kyllähän tämä kokonaisuutena on niin kuin pienet tätä matsia aika lailla. Williamin loistava ja kyllä heti tulee kuitti Benzemaa, siinä ei paljon odoteltu. Käytännössä heti tuon meikäläisen maalin jälkeen Benzemaa iskee sieltä. Joo, unohdetaan toi äskeinen selitys. Kyllä tää viiden alakerta on ollut kyllä meikäläistä vastaan myrkkyä, että sellainen pro-tippi teille, jos joskus pelaatte mua vastaan, niin mä en näköjään osaa tota vastaan pelata ollenkaan. Javi Garcia, tuleeko illan toinen? Ei tule. Mikä? Pikku syöttö, Costa! Diego Costa, pam! Who needs a weak foot? Eikö mä oon mukaan tehnyt PS4, minkä pelaajan heikommalla jalalla vielä maaliin? No nyt olen tehnyt. Sieltä pistin Diego Costa 4-2. Ainakin maalirikkaita pelejä teille on tästä tullut nyt. Toivottavasti pidätte tästä. Mä en tiedä tosiaan se rendereinin laatu voi olla mitä on. Sieltä pistää Diego Costa maaliin. Jälleen Javi Garcia, hieno taistelu. Javi Garcia ehkä illan harvoja onnistujia. Benzema, pistääkö 5-2? Kyllä pistää. Ei pistä, vaan syöttää. Eikä pistä kaveri, mutta sit pistää. Sit pistää, mutta se on paitsi. Ai, miten toi jäbä ei saanut tota. Se pistää tosta ylärimaan. Ja siitä ei maalia synny. Onpa tapahtumarikasta peliä. Oi. Jätkät ei. Ei nyt. Juanfran nostaa sinne vielä, mutta näin se päättyy. Tässä ottelussa tulee turpaan ihan ansaitusti. Totta kai oli paikkoja muutama lisämaali tai ehkä yhteen lisämaali. Aika tehokkaasti sitten kuitenkin ne paikat, mitä sain, niin sain käytettyä. Mutta tämä viiden alakerta vaan nyt voitti, mutta tällä kertaa aika pahasti. Ja tämä olisi voinut itse tehdä vähän lisämaali, jos olisi halunnut olla vielä vähän tota... Miten se nyt sanoisi, armottomampi, mutta se ehkä halusi testailla vähän hienompia juttuja välillä sitten tai jotain, mutta kuitenkin niin ihan mukava on ollut pelata nyt tätä PS4:llä tätä Ultimate Teamia ja varmasti tätä tullaan jatkamaan, mentiin sitten ylöspäin tai alaspäin. Toivottavasti tietenkin mennään ylöspäin divisioonissa. Kokeillaan nyt vielä sitä Negredoa, vaikka sitä on tullut paljon dissailtua. Yrittänyt vetää sen heikommalla jalalla aina tietyistä paikoista, mutta katsotaan, jos nyt olisi Negredon peli. Peli tähän jakson viimeiseen otteluun. Tästä voi tulla aika pitkä jakso, koska näitä paikkoja on ollut aika paljon ja selitin pitkään tuossa alussa.
Mutta ehkä se sallitaan näin ensimmäiseltä jaksolta pitkään aikaa vähän pituutta. Play to win! Eli aika hikistä tiimiä voisi olla luvassa, katsotaas nyt. Joo, no joo. En mitenkään oikeastaan tavallisuudesta poikkeavaa tiimiä. Ja mielenkiintoinen rakennelma itse asiassa siellä Konko ei näe kyllä monessakaan tiimissä, vaikka ei ole mikään huono raita sinänsä, mutta monet ei vaan käytä. Nyt Cavani voittaa. Kuin tiukkaa siellä vääntö Busquets. Hävin Matuidille, Matuidi tulee etupuolelle, voittaa sen pallon. Ja sieltä lähtee loistava kuti. Herran jestas, miten se lähteekään Alessandriniltä. Huhhuh. Ai, en kyllä olisi ikinä odottanut, että Alessandriniltä tommonen kääntyminen siinä. Oliko se Aspinin koetta, kun yrittää puolustaa noin lainausmerkeissä urhoollisesti. Ei kyllä onnistunut yhtään toi puolustaminen tossa. Heitto meillä, heitetään sinne Negredolle. Negredo! Alvaro Negredo! Revitään! Oliko mitä? Missä se rike tuli? Ei, se oli rankkarialla ulkopuolella. Mä katsoin jo, että siellähän sitten pilkku paikkaa, mutta ei. Santti Casorla pusku paikkaa yli menee. Isi. Hasta Chikon. Onnistuu se, että mä Cavanille. Cavani on nyt muuten irti. Cavani on irti, Cavani laukoo nyt Casillas torjuu, nyt ei saa päästä. Huhhuh. Omasta erikoistilanteesta huonosti pelattu taas. Pitäis kyllä ui harjoitella noita omia vapareita pikkasen kapulon puskeen maaliin taas sieltä. Mitä mä? Nyt mä. Busquets. Loistava syöttö nyt Negredo, mene. Vedä. Ei pääse vetämään. Liikaa miehiä. Eikä mitä mä liuun ohi Jordi Alvalla, nyt on paha paikka ja nyt on maali. Nyt on Cavanin maali, nimittäin. Ei hitto, mä olin hyökkäys päässä siinä Alvalla. Yritin syöttää kerran, meni mä päin mäntyy, yritin syöttää toisen kerran, tai pääsin väliin. Alvalla yritin syöttää toisen kerran, meni päin mäntyy ja sitten se liuku ei mukaan osunut. Rodriguezko se nyt oli sillä kertaa sit siellä vai? Vai Alessandrini, mutta huhhuh. Ei, nyt ei taas kulje. Älä hätää Pedro, mutta siellä on taas Klisi. Piru vie Klisi on voittanut noin ristipallot joka kerta Pedrolta. Näin se käy, kuulkaa, että meikäläinen ottaa sitten ekan voiton jälkeen 2 tappioa. Mutta on ollut oikein mukavaa pelata teille taas Ultimate Teamia videolla. Ja sitten meikäläinen lähtee tästä suunnittelemaan sitä career modea ja mahdollisesti pelaamaan sitä jo tänään sitten ensimmäisiä jaksoja. Kunhan on saanut tätä vähän editoitua. Tosiaan, kiitoksia oikein paljon kun katsoitte tän ja nähdään sitten jatkossa enemmän tämän parissa. Moi!